Vaikuttaako joskus siltä, että Wordin oikoluku ei toimi ollenkaan? Näin voisi päätellä tästä punaisesta viivasta, joka tässä Wikipediasta lainatussa tekstistä näkyy miltei jokaisen sanan alla. Oikoluku tarvitsee tosiaan kielen, mihin se vertaa tätä kirjoitettua tekstiä. Jos kielivalinta ei näy tässä alapalkissa, oikea klikkaa ja valitse kieli. Näemme, että tässä tapauksessa englanti on valittuna. Ja nyt ymmärrämme, että tämä kirjoitettu kieli ei vastaa englannin kieltä. Ja sen takia jokaiset sanat ovat tässä väärin kirjoitettuja. Tämän jälkeen valitsen koko tekstin. Menen kielivalintaan ja valitsen suomen. Ja tämän jälkeen oikoluku valitsee ainoastaan ne sanat, jotka eivät löydy sen sanakirjasta.